Laitetaan sinne kuivamaan, vaikka eihän se varmasti kuiva. No niin, täällä ollaan Pohjois-Norjassa. Ja matka tästä on nyt, arvatkaapa minne. Rautuvesille. On aivan mieletöntä kivierämaata tämä. Mutta matka mulla jatkuu vaan koko ajan ylöspäin. Toivon mukaan semmosiin paikkoihin, missä ei kauhean moni kalassa kulje. Mutta tuossa aamupäivästä ennen kuin kännykkäkentät katosi, niin katsoin vielä sääennusteen ja se näytti, että tässä 1,5 tunnin päästä pitäisi alkaa tiputella vähän enempi vettä ja se sitten loppupäivä ja itse asiassa pari seuraavaakin päivää ilmeisesti sateilee ja ukkostaa. Että minä en höpise tässä nyt tämän pitempään, vaan vähän jatkaan tuonne ylöspäin. Toivon mukaan pääsen ensimmäiselle järvelle pystyttään telttaa ennen kuin se ukkonen römähtää niskaan. Jatketaan matkaa. Tää rinkka mulla painaa semmosen karvan alta 30 kiloa, niin eiköhän tällä semmosen viikon reissun taas pärjää. Joo, jos sää on aikataulussa, niin 0,5 tunnin sisään pitäisi alkaa sajeilla vettä. Eihän minä yleensä sajeissailla vaeltamista ole pelännyt, mutta 3 viikkoa sitten sairastettu iki-ihana koronavirus jätti mulle semmosen todella mukavan vaivan kuin kylmäallergia. Huomasin sen tuossa männäviikolla, kun oli vesisatteessa, niin kun saan iholleni kylmää vettä, niin kohta alkaa aivan hirviä kutina ja tulee semmoista nokkosihottumaa. Mutta se on kuulemma semmonen vaiva, mikä yleensä tulee nuorille aikuisille jonkun virusinfektion jälkeen. Mukava, että ne pitää mua vielä nuorena. No, ostin tänne mukaan allergialääkettä, koska sen pitäisi kuulemma tähän vaivaan auttaa. Mutta vielä en oo sitä testannut. Siis jotakin ironiaa tässä nyt on, koska aatelkaa, mä oon siis vähän niinku allerginen kylmälle. Ja toiseksi mun kuoritakki ei enää pidä vettä. Eli Koreteksi on minut pitkästä aikaa taas pettänyt. Jotenka mielelläni sajekkelit viettäisin tällä hetkellä teltassa. Tää on tämmöstä. Joo, sade alkoi ajallaan, mutta pääsin tähän järvelle. Tossa vaan ylitin pientä puroa. Liukastuin kivellä. Meni vaellussauva poikki. Sitten mulla on toinen kenkä nyt ihan täynnä vettä. Mutta onneksi muuta ei sattunut. Nyt vaan äkkiä telttapaikka tästä ja satteen suojaa.
No ei se ihan optimaalinen aloitus reissulle ollut, mutta täällä ollaan. Laitetaan sinne kuivamaan, vaikka eihän se varmasti kuiva. No niin, milläs tämä iloksi muutetaan? Pottuja ja... Oisko makkarapaketti? On! Bon appetit, vai miten ne täällä Norjassa sanoo? Mä en kauhean usein lue kirjoja, mutta tälle reissulle otin sadepäivien varalle vähän lukemista ja tää on tämmönen vaelluskertomus, minkä mun kaveri kirjoitti, koska se meni ja kiersi vain 366 päivää Suomen, Ruotsin ja Norjan erämaita ja sit kirjoitti vielä tämmösen kirjan. Siis tosta Ernon kansikuvasta jo tulee niin hyvää mieli, että voi mahot. Joo, kyllä se keliin kehitsi. Tässäpä se on puoli päivää mennyt sajetta pitäessä ja loppua ei näy. Tuossa piti käydä jo noita telttakiiloja varmistamassa isommilla kivenlohtareilla, että eivät maasta lähde kaikki irti, siellä muutama jo irtosi. Mutta onni on hyvä tunneliteltta, joka kestää tämmöstä pikkusen kovempaakin höykytystä. Sen minä vaan huomasin, että tämä sauma vuotaa jostakin tästä kohtaa. Pikkusen tippasee koko ajan, mutta eipä se haittaa vähäinen määrä. Joo, ei siellä pihalla paljon näkyvyyttä oo. Se on tommonen harmaa seinämä vaan tuo vesisaje tuossa. No toivotaan, että se huomenna olisi vähän inhimillisempi kalastuskeli, mutta vähän pelekään, että se voi olla kyllä telttapäivä huomenna. No niin, se on aamu koittanut. Mutta tuolla pihalla ei ole kyllä tilanne niin hirviästi tässä muuttunut. Se on koko yön tuullut ja satanut enemmän tai vähemmän. Täällä alkaa teltassa olla aavistuksen jo kosteat oltavat. Tänne jos katsoo patja alle, niin täällä on ihan märkää. Ja miksi täällä alkaa teltan lattia kastua, niin joo, olen onnistunut pystyttämään teltan tämmöiseen pieneen kuoppaan. Ollaan niin sanotusti valuma-alueella. Joo, kyllä tässä pitää alkaa harkita teltan siirtämistä. Alkaa semmonen tuluva olla tässä kohtaa, että on siinäkin kyllä operaatiota, mutta en minä tiedä, onko mä tänään tekemässä paljon mitään muutakaan. Joo, kantapään kautta taas oppii, että jos tiedät, että on kova vesisaje tulossa, niin elää pystytä telttaa tämmöiseen kuoppaan. Täällähän on ihan hyvää keli nyt. Ei oo kuin pikkusta ripsimistä. Mutta siitä se tulee se puro. Tätä ei ollut eilen. Ja mitä kautta se valuu? Mitä kautta se mahtaisi valua alas? Tässä se nyt pikkusen leviää, että tuossa vieressä on tuo kaikkein pahin noro, mutta kyllä sitä tuonne teltan allekin riittää. Joo, semmonen tarina. Mutta niin kuin kuvasta ehkä näkyy, niin ei tässä nyt hirveän paljon semmosia tasaisia ja pehmeitä telttapaikkoja tällä rannalla ole. Mutta lähdetäänpä silti etsimään uutta tonttia. Vähän kuivemmilta mailta.
No niin, minä luulen, että tuossa on minun uusi järvenrantatontti. Sitten pitää vaan laittaa kämppää pystyyn. No niin, sitten lähdetään kävelyttään telttaan. Oho, onpa se kyllä märkä. Toiset ulkoiluttaa koiria. Täytyy vaan pahimmat vesivahingot tässä kuivata ennen kuin asettuu taloksi. Joo, muutto on kohta suoritettu, mutta niin se alkaa meikäläisenkin järvinäkö alaa kadota tonne usvaan. Mutta arvatkaapa huviksen, että missä kohtaa se mun teltta on viime yö ollut. Tuossa on hirviössä lätääkössä. No niin, sitten päästään siihen itse asiaan. Mä jätän tuon teltan tuolle tuulettumaan tuohon. En mä tiedä siis kuivaako tällä kelillä hirviästi mikään, mutta ei nyt ainakaan märeemmäksi mene enää. Ja ihan mukava, tuntuu, että se allergialääkekin toimii. Nyt ei oo tullut sitä kutinaa, vaikka tässä on vähän märässä loikittu. Pelkkää semmoista lievää punoutusta. Siitä on kyllä kans tyytyväinen nyt. Mutta nyt sitä rautuu. Joo, keli vaan sakeinee. Ei mitään kärryä vastarannasta enää. Täällä on tämmönen vähän aavemainen fiilis jopa nyt. En yhtään ihmettelisi, vaikka tuolta joku Loch Nessin hirviö kohta nousisi. Mä oon nyt oikeasti ihan pilivessä. Eikä se johu niistä allergialääkkeistä. Aika ottaa käyttöön mun uusi salainen ase. Tadaa! Banaanilaiva. Nyt pääsee irti rannasta. Pistetään paattiin ilmaa ja lähdetään kiertää järveä nyt kun kelikin selkiää. No niin, olisikohan se tämä se kapine, minkä avulla se visorautu viimein löytyy. Äläpä karkaa! Homma hallussa. No niin, vesillä ollaan. Joo, kyllä se alkaa niin sataamaan, että lähdetäänpä tekee uusia suunnitelmia.
Joo, ne oli tämän päivän kalastukset tässä. Ja mitäs meillä on saalista näyttää? No ei yhtään mitään. No, ketä se yllättää? No ei yhtään ketään. Olipa kyllä ihan mukava herätä tämmöiseen aika tuuliseen, mutta kuitenkin osin aurinkoiseen aamuun. Tässä on nimittäin saanut kamppeet aika hyvin kuivatettua. Tuo järvi tuossa vaan on ollut vähän pettymys. Mulla oli aika isot luulot sen suhteen, että tuosta kallaa tulisi, mutta ei tietenkään. Pitää nyt sitten lähteä jatkaa matkaa. Mä pikkusen ajattelin, että mä lähden räftillä ylittämään tuon järven, niin sillä tavalla onnistun välttämään. Tuolla on tuommoista aika ikävän näköistä rakkakivikkoa tuossa rannalla, niin ei tarvi sitä loikkia rinkan kanssa sitten. Vähän on kivikosketuksia, mutta nyt mentiin. Kyllä tuuli kulettaa vauhilla nyt. Pikkusen saa olla tarkkana, mutta tää on onneksi todella tukeva laite tää backraft. Oho! Kylläpä nyt alako. Tuohon tulee kohta tuommoinen niemi, minkä takana olisi vähän tuulensuojaamaa, koetaan päästä siihen. Ei nyt ollut kuitenkaan. Kiitos, ratkaisu lähtee. Mä oon pakasin kanssa tänne järveen. Ikävästi tämä tuuli puskee mua päin noita rantakiviä. Niin. Nyt ollaan rannassa kiinni. Tuuli vaan yltyy. Pakataanpa maihin ja mietitäänpä uudestaan tämä homma. Joo, tässähän kävi nyt niin, että mä rantauduin tänne tämmöiselle saarelle keskelle tätä järveä. Oli pikkusen hölmön riski lähteä tuommoisella aallokolla tätä järveä ylittää, niin nyt mä oon täällä vähän niinkö jumissa. Kävi pikkuset Robinson Crusoet. Pitää varmaan odottaa, että järvi tyyntyy vähän. Mutta nälkähän minä en kuole, kun tuo on täynnä rautua, eikö vaan? Sillä väliin kun mä lähden tutkimaan tätä mun saarta, niin on ihan fiksua päästää backraftista pikkusen ilmaa pihalle. Koska se saattaa muuten lämmetä tässä auringossa ja sitten kun ilma lämpenee, se laajenee ja kuuluu, että box! Ja sitten mä oon oikeesti jumissa täällä. Kyllä varmaan pystyisin melomaan tuon järven yli erittäin suurella todennäköisyydellä ihan turvallisesti. Mutta kun en ole vielä niin kokenut meloja, niin en halua ottaa riskiä, jos on aavistuksenkaan epävarma. Varsinkaan tuo, kun mulla on koko omaisuus käytännössä tuossa pelissä, niin siinä on vähän liikaa menetettävää. Joo, ei se hyvältä näytä tämäkään puoli järvestä. Onkohan tää oikeesti niin, että mun pitää alkaa asettua taloksi tälle saarelle? Enpäs uskon, että tämmöstäkin tapahtuu.
Loppu on lähellä. Anteeksi, että tämä meni näin. Minä rautua lähden kalastaan. Siellä on kalaa! Siellä on kalaa! Nyt on kalaa! Vielä ei. No. On. Nyt. Minkälainen kala sitä nousee? Vau! Lautu! Hieno rautu! Vau, kun se lähti vetämään. Siinä se on. Hyvä kokoinen rautu. Onko kiloinen? Oletteko jo haavia? Älä karkaa siitä! Nyt et karkaa! Enää minä sain sen! Yes! Rautu on tässä! Yes! Kattokaa minkälainen kala! Siis voi mieletön, tämä iskitolta ei tuntunut isolta ensin, mut sitten kun se tuli siihen rantaan ja sen näki. Voi mieletön ja mä sitten sain sen siihen lähelle, kaapasin sen käjellä sieltä järvestä. Luulin heittäväni sen maalle, mutta heitin sen rantavetteen. Uistin irtosi, mutta vielä sain sen sieltä pelastettua. Yes! Minä en kuole nälääkään täällä. Rautu. Hyvää kala. Sanotaanko, että en näin hirveästi harmita, että jäi jummiin tänne. Otan nyt itselleni kunnian nimetä tämän paikan Rautusaareksi. No niin, tuuli näyttää pikkusen rauhoittuvan, niin minäkin lähden yrittää nyt uudestaan tota järven ylitystä. Irti ollaan. No niin. Vähän myöhäistä tämä mun liikkeelle lähtö. Se on tuuli ruvennut kääntymään. Ja nyt pitää vähän niinkö meillä on vastatuuleen, että pääsee täältä. Mitä ihmettä? Siis näin se muuttuu se keli heti kun minä pääsen raftin kyytiin. Ei täällä äsken tullut näin. Sivualkko on paha. Jos tulee iso aalto, niin käännetään keula-aalto. Nyt tulee iso aalto. Se oli iso aalto tähän mennessä. Banaanilaiva, kestä nyt tämä myräkkä. Nyt tulee vahvaa alkkoa. Ui. Enää teltan seinä tulla sisään. Täällä on vaan pelkkää tuulta ja vesisajetta. Onko tässä nyt mitään järkeä? Nyt tulee rautu perästä. Ota kiinni. Se on kiinni! Nyt on iso!